tervetuloa jälleen kerran Friday the 13th, eli perjantai 13. päivän maratoniin, eli tämän marraskuun ensimmäisestä päivästä 12. päivään. Aina, joka päivä, uusi jakso Jasonia, Friday the 13th elokuva. Ja sitten marraskuussa on perjantai 13. päivä, eli silloin on live-lähetys, joten tervetuloa. Vuonna 1981 Georgetown Productions ja Sean S. Cunningham, eli mies, joka edellisen elokuvan ohjasi, he olivat pulassa nimittäin. Friday the 13th oli tullut edellisen vuonna ja ollut hirveä hitti sitten, ja tämä levitysyhtiö, iso yhtiö Paramount, halusi ehdottomasti jatko-osan. No, sehän piti tehdä sitten, mutta Sean S. Cunningham ja Georgetown ei todellakaan tiennyt, että mitä sinne sitten voisi tapahtua, koska ensimmäisessä osassa tämä elokuvan tappaja, eli toi Mrs. Voorhees, ja kaikki sen, käytännössä kaikki sen elokuvahahmot oli tapettu sitten, joten miten siitä sitten jatkaa? No, päätettiin sitten, että tämä painajaiskohtauksessa nopeasti vilahtanut mongolodipoika Jason sitten valitaan tähän elokuvaan tappajaksi. Eli tässä elokuvassa Jason on semmoinen henkilö, joka on asunut metsissä majassaan nämä kaikki vuodet, parikymmentä vuotta vai mitä se on siellä asunut, ja niin siellä sitten lymyilyt, ja nyt kun sitten taas tässä elokuvassa uudet leirin johtajat saapuvat sitten tänne lähettyville, Crystal Lake-leirin lähettyville, niin sittenhän se niin alkaa suojelemaan reviiriä ja alkaa tappamaan sitten tätä nuorisoa, joka on tyhmän rohkeasti tullut sitten hänen mestoilleen sitten. Käytännössä tämä elokuva on oikeastaan ihan niin kuin remake tuosta edellisestä osasta. Kyllä, näinkin voisi sanoa. Eli otettiin niin kuin se edellinen osa ja tehtiin enemmän vaan sitä samaa. Eli enemmän murhia, enemmän alastomuutta, enemmän jännitystä, enemmän kaikkea. Siinä mielessä tämä kyllä onnistui, että siis nyt tarvii muistaa se, että niin kuin Friday the 13th, se ensimmäinen osa, niin ei se nyt mikään teko kauhuelokuvan kuolematon mestariteos ole, tai mitenkään elokuvalliselta arvoiltaan mitenkään niin kuin, tiedätkö, mikään niin kuin manaaja tai mikään semmoinen merkkiteos, Rosemary's Baby tai semmoinen. Joten tämä jatko-osa niin kuin tekee kyllä mun mielestä niin kuin todella hyvin sen niin kuin toistaa sen konseptin ja lisää vaan niin kuin enemmän ja paremmin. Ja tässä on tuotantoarvot mun mielestä paljon korkeimmat. Tämä on varmaan kuvattu paremmalle filmille, tämä on paremmin valaistu, tämä on paremmin kuvattu, ja tässä on jopa käytetty steadicammia. Eli kaikki on kohdillaan. Se, mikä tässä on erilaista, on se, että tätähän ei ohjannut Sean S. Cunningham, vaan sitten tähän puikkoihin tuli semmoinen jätkä kuin Steve Miner, joka on muun muassa ohjannut semmoisen elokuvan kuin Naapurissa kummittelee, eli House, ja monta muuta tämmöistä leffaa sitten. Edellisessä jaksossahan mä pohdin tätä Jason-teoriaa, että Jason auttoi hänen mutsiaan sitten, kun se tappoi niitä tyyppejä siinä ensimmäisessä osassa, niin tässä se mun mielestä vaan vahvistuu tää Jason-teoria, koska niinku käy ilmi, että Jason on, sillä on oma mökki siellä Crystal Lakein liepeillä. Mä en kyllä tiedä, millä vitulla ne ei ole löytänyt sitä, niin koska se ei näytä, siis sinne se sheriffi eksyy sinne ja pari, siis se tämä pääosahenkilö muijakin eksyy sinne, että ei se voi olla mitenkään älyttömän syvällä siellä mettässä, joten miten kukaan ei ole Jasonin mökkiä löytänyt? Oh well. Mutta mä oon aivan varma, että edellisessä osassa nämä Jasonin mutsi ja Jason itse toimi niin kuin sellainen yhteistyössä, koska muuten Jasonin mutsi ei välttämättä ole saanut kyllä niin hyvin lihoiksi tätä edellistä porukkaa, mutta niin kuin who knows? Tässä elokuvassa ei ole oikeastaan ketään edellisestä osasta tuttuja henkilöitä, ainakaan merkittäviä. Tää siis toi Adrienne King, mikä oli se Final Girl, niin se tapetaan tässä ihan alussa. Ja se on mun mielestä ihan irrallinen kohtaus. Ja Adrienne King ei ole ainakaan omien sanoinsa mukaan halunnut olla tässä kakkososassa sen takia, koska sille tuli ihan vitun sitkeä stalkeri. Siis se ainakin sanoi noissa muissa haastattelussa, se on ihan kauheeta, että se soitteli silleen se kaivo niin kuin tietoa sen yksityiselämästä. Miten se viittaa tuossa yhdessä, oliko se jossain näissä niin kuin making offeissa näissä, niin se viittaa siihen, että at the end of the day I had gun in my head. Eli siis, come on, onko se mennyt oikeasti niin pahaksi? En tiedä.
Mutta sitten taas tämä tuottaja-äijä, mikä puhuu tässä dokumentissa, sanoo, että niinku Adrian King halusi liikaa rahaa. Mutta, ja sitten tämä myöhemmin Adrian King sanoo, että hän on aivan järkyttynyt tästä väitteestä, että hän olisi mielellään halunnut olla, eikä ymmärtänyt sitä, paitsi vuosien jälkeen kuuluu, että hänestä luultiin, että haluaa vaan lisää rahaa, mutta niinku tämä ei ainakaan sen mukaan ollut näin. Mutta tosiaan tämä Adrian King tapetaan heti alussa ja se on irrallinen kohtaus, sillä lyödään tiedätkö, jääpiikki tuosta ohimosta sisään. Tämä filmi toimisi ihan hyvin ilmankin sitä kohtausta. Ja totta kai siis meillä näytetään sitten tässä niinku ensimmäiset 6 minuuttia näytetään pätkiä ensimmäisessä osasta. Ja se ei ole ikinä kauhean hyvä filmin merkki, mutta tähän aikaan se oli vähän tapana. Koska täytyy ymmärtää silloin, kun nämä tämän tyyliset filmit, niin siis ei ollut niinku kotivideo, ei ollut mikään juttu, että siis jos ei sun liepeillä, missä sä asut, niin näytetty elokuva teatterissa niin kun sitä edellistä osaa silloin. Sä oot nähnyt sen vaikka 5 vuotta sitten. No okei, tää nyt tuli vasta, se tuli jo seuraavana vuotta. Mutta sanotaan, että sä oot nähnyt sen vuosi sitten. Et sä välttämättä muista enää niin hyvin. Sä muistat, että okei, joo, siinä oltiin mettä, se tapettiin, mutta niin kun, mitä vittua tässä tapahtuu. Niin sen takia näitä kertaushommia oli siihen aikaan. Ja sitten toinen erotus, mikä tässä on se, että Tom Savini ei enää ollut tekemässä tähän erikoistehosteita. Tähän teki semmoinen äijä erikoistehosteet, kun Carl Fullerton teki nämä gore-kikat sitten. Tom Savini kuulema mukaan ei halunnut lähteä tähän, koska hän oli tekemässä Burningia. Ja Tom Savini ei ymmärtänyt tätä, että niin kuin, miten niin Jason on tappaja. Ainakin niin se sanoi dokumentissa, mutta niin kuin, mutta tämä mies Carl Fullerton, niin ei se mikään huono tekijä ole sekään, koska niin kuin, sen efektit näyttää hyvin samanlaista kuin Tom Savinen efektit. Eli tässähän on monta hienoa gore highlightsia. Jätkä roikkuu köydestä, puusta, viiletään kurkku auki, sitten tyypit, mies ja nainen, tyttö ja poika, nussivat sängyssä ja vittu, Jasoni vetää seipään niistä kummastakin läpi niin, että se tulee, että sängyn pohjasta osuu lattia. Muuten, by the way, kohtaus, mikä on 1:1 kopioitu tuosta Mario Bavan Twitch of the Death Nerve -elokuvasta, elikäs toi Bay of Blood. Ainakin Sean S. Cunningham sanoi, että hän ei ole ikinä kuullutkaan tämmöisestä elokuvasta, mutta onkohan Steve Miner? Mene ja tiedä, mutta periaatteessa ei se nyt vaadi mitään Einsteinin älykkyyttä keksiä itsekin tommonen kohtaus. Mä oon ihan tyytyväinen tähän jatko-osaan. Tää oli parempi, mitä mä muistin. Eli, no, en mäkään tälle, siis mä annoin edelliselle 3 tähteä, niin mä antaisin tällekin 3 tähteä. Ja hei, yksi asia, mistä mä oon aina tykännyt, mitä mä en ole varmaan edellisessä videossa kyllä ikinä sanonut, enkä hikisessä leffanäärätössä, enkä sillä lailla. Mä tykkään näistä ainakin 2 ensimmäistä Friday the 13th, se miljöö siinä, missä ollaan kesäleirillä. Se muistuttaa tosi paljon suomalaista kesää kyllä. Kaikki ne lehtipuine ja kuusipuine ja tällä ei nyt ihan 1:1, mutta siinä te porukka käy järvessä uimassa ja tällä, niin siinä on jotain niin supisuomalaisen olosta, niin se jotenkin aina lämmittää sydäntä. Mulla on tässä tämmönen elokuvan ennakkotarkastuksen tulevaisuuskirje ja tässä on lista kaikista suomessa kielletyistä elokuvista. Friday the 13th part 1, Friday the 13th part 2, Friday the 13th part 3, Friday the 13th part 6. Nämä elokuvat on Suomen elokuvatarkastamalla yritetty tuoda, ja jokaisen kohdalla niillä on tuomio julmasti KK, eli kokonaan kielletty. Mikä siinä on, että Suomen sensuuri on vihannut niin paljon Jason Voorheissa, että ne on järjestäen kielletty kaikki? Että niin kuin mä viimeksi jaksossa sanoin, että Friday the 13th vasta ekaa kerran nähtiin Suomessa, kun se tuli DVD:lle. Eli silloinhan videolaki kumottiin tai se muutettiin sillä, että käytännössä ennakkotarkastus poistui elokuvilta vuonna 2001. Mutta vasta silloin nähtiin Friday the 13th. Ja mä muistan, että siinä kesänä, oliko se niin ennen kuin tämä DVD julkaistiin, niin silloin MTV3 näytti ensimmäistä kertaa Suomen televisiossa Friday the 13th ensimmäisen. Ja tuli Androidet, tuli leikkaamattomasti se. Ai ja se oli hienoa liberalisoituminen aikaa se. Nythän ketään ei kiinnosta, koska niinku, se jotenkin kertoo siitä, että niinku, tavallaan niinku, pitää nyt ottaa tämä oikeaan kontekstiin. Siinä aikana, kun nämä on tullut, niin siis yksinkertaisesti tämmöisiä elokuvia ei ollut valtavirrassa. Siis semmoisia, mitä mainostetaan, mikä niinku valttikortit on siinä, että tässä on niinku paljon väkivaltaa. Eikä niissä ei se ole paljon väkivaltaa, mutta niiden valttikorttina on se, että niinku tule katsomaan, kun nuoret ihmiset harrastavat seksiä
se ehdet murhataan sitten. Se niin kuin oli se suola tässä. Ja niin kuin nykyään kun ajattelen, että joo, no YouTubesta mä näen jotain niin kuin fanfiction-videoita, näitä tämmöisiä, ne on paljon verisempiä, se on ihan totta. Mutta siis ajat on niin muuttunut niistä 80-luvun aluista, silloin kun nämä oli semmoisia tuomittavaa ja pahaa, niin ei kyllä enää, nämä ei enää niin kuin sillä lailla tunnu mitään, mutta siis se on aina, tämä on tätä kato nostalgia hommaa, minkä takia meikäläinenkin tämmöisiä bokseja haalii sitten hyllyynsä. No, noin niin, Friday the 13th part 2, Blu-ray, showt kautta Scream Factorilta, niin jos puhutaan ihan ekaksi niinku kuvanlaadusta, niin amazing. Tää on niinku täysin amazing. Tää on 4K-masteri ja mulla on tässä tää alkuperäinen Paramountin 2009 vuonna varmaan tullut tää Blu-ray. Ei tässäkään huono kuva on niinku siinä edellisessäkin osassa, mutta tää kyllä pyyhkii kevyesti lattiaa tällä versiolla. Ehkä suurin syy tässä on se, että tää on niinku vähän isommalla budjetilla tehty sekä niinku tällainen studiokoneiston suojissa. Mä voisin kuvitella, että nämä filmikelat on säilytetty paremmin ja nämä on kuvattu paremmalle filmille, joten tää neljäs kannaus on saatu paremmasta sourcesta sitten tehtyä. Ja tää kuva on pirun kirkas ja värit on kyllä niinku tosi upeat. Tää on iso harppaus tuosta edellisestäkin osasta, kyllä tää kakkonen. Että tää on niinku... Siis mä, välillä niinku, siis kun tulee laajoja kuvia, valoisia kuvia, niin välillä voisi kuvitella jopa, että katso jopa 4K UHD-levyä tässä. Että niinku, sen verran hyvin nämä showt, screen-pojat on kyllä masteroinnin hoitanut. Ja kuvanlaadun lisäksi tässä muuten oli tosi hyvä 5.1 ääni. Mä olin vähän yllättynyt, että tässä oli 5.1 DTS-äänimiksi. Ja mun mielestä kaikki niinku, tämmöiset niinku, heinäsirkan sirinet sateen ropina, niin kuuluu mun mielestä tosi kivasti niinku monikanava äänään siitä. Mä en odottanut semmoista miksiä, mutta semmoinen tässä oli ja olin kyllä hyvin tyytyväinen. Sitten, eli tässä on yksi levy, koska tätä on vaan yksi versio, siinä on vaan yksi levy sitten. Ja tässä on, kuten edellisessäkin on, käännettävä juliste. Eli tää on jotenkin mun mielestä vielä kämäsempi tää kuva kuin tuossa edellisessä. Mä haukuin sitä edellisessäkin vähän. Mutta entäs tää takapuoli? Tää on niinku askeettisuuden huipentuma kyllä. Että tässä ei ole mitään muuta kuin nimi. Tavallaan tässä on ehkä jotain vähän viehättävää. Tämmöstä vähän niinku punk-keika-julisteen estetiikkaa kyllä. Tää on niinku tosi brutalistinen tämmönen. Hyvin pelkistetty kyllä. Ei ehkä niinku... Mä oon nähnyt hienompiakin kyllä, mutta niinku... Tavallaan omalla tavallaan kyllä tosi awesome toi. Ja hei, kuten edellisessäkin, tässäkin nämä kuvat vähän on muutettu. Eli mä tarkoitan sitä... Mitä? Niin näitä kuvia. Ja siis kääntöpuolella on siis eri kuvat. Tässä on tää Jasonin mutsin pää ja kaikkeen semmoista toisella puolella. Mutta niinku joo, pakkaukseltaan ihan hyvä. Ja extra features tässä on sitten se, että Inside Crystal Lake Memories, the book. Eli tässä on tää kirjankirjoittaja. Mä en nyt pirullakaan muista, mikä se äijän nimi on, niin se on toimittanut sen kirjan, niin sitä haastatellaan tässä. Ja sitten se sama äijä, mikä on sen kirjan tehnyt, sen Crystal Lake Memories-kirjan, niin se myös on kuratoinut tässä levyllä olevat kaksi kommenttiraitaa. Eli ensimmäinen kommenttiraita on tässä, että siinä on joukko näitä näyttelijöitä ja sitten se välillä antaa suunvuoroja sinne. Se on varmaan kans editoitu eri lähteistä sitten se. Ja toisessa kommenttiraidassa on se sama äijä äänessä ja sitten on tää elokuvan päähenkilö, eli tää... Amy Steele on siinä sitten toisella. Eli kaksi näyttelijöiden kanssa tehtyä kommenttiraitaa on tässä. Ja siinä on kyllä iso ero, koska tässä Blu-rayna ei ole siis mitään kommenttiraitoja. Tässä on osittain samat ekstrat. Eli Friday's Legacy Horror Conventions. Oli ihan tyhmä ekstra. Siis kaikista horror conventionsista, missä nämä porukat... Sitten nämä näyttelijät käy antamassa nimmareita ja pitämässä paneelikeskusteluja, että tämmöistä siellä Jenkissä isossa maailmassa on sitten. Sitten tässä oli podcast interview tämän Amy Steelin kanssa, ja täytyy kyllä sanoa, että varsinkin kun mä kuuntelin sen kommenttiraidan, missä toi Amy Steel on, niin se kiroilee yllättävän paljon, että hei, come on, eikö se ole niin kuin joku 50-vuotias muija, mutta se kiroilee tosi paljon. Tai ainakin mun korva on vähän särähti, että niin kuin, wow, no hei, respect, mä tykkään siitä, mutta niin kuin, tuli vaan mieleen. Ja sitten tässä oli vielä tämä ihan tyhmä tämä
Lost Tales from Crystal Lake part 1, tai siis part 2. Eli siis kyseessä on tämmönen niinku, vähän niinku amatööriversio Friday the 13th, uskottajalla niinku. Ja siis ne ei ois kauhean hyviä. Siis siinä on ainoa yhteistä tekemistä Friday the 13th kanssa on se, että tota, siinä on käytetty tätä Frank Harry Manfredinin musiikkia sitten. Siinä ei se ole Jasonia. Mä en tajua, siis miksi ne on tämmöstä videolla kuvattua paskaa fanfictionia pistänyt. Ja siis nimenomaan paskaa fanfictionia. Mä oon aivan varma, että parempaakin Friday the 13th fanfictionia löytyy. Mutta jostain syystä ne on löytänyt tiensä tällekin Blu-raylle. Mutta sitten tietysti tää oli mulle yksi iso key selling point, uusi extra, mikä löytyi ihan just vähän ennen kuin tää meni painoon tää levy, siis niinku ihan hold the press, että niinku nyt tulee nimittäin erikoistehoste äijä toi Carl Fullerton oli onneksi aikanaan nauhoittanut nämä leikkaamattomat erikoistehosteet video VHS-kasetille. Ja se oli puhunut siitä tuossa Crystal Lake Memories tuossa dokumentissa. Ja sitten nämä Short Factory-äijät sanoo, että, tai miettii, että mitä vittu, että niinku, siis onks kukaan, niinku, kun se sanoo, että hänellä on tämmönen kasetti, että niinku, sitten ne miettii, että onks kukaan ottanut siihen yhteyttä. Ja sitten ne soitti, että yo man, yo motherfucker, että niinku, where's the tape at? Ja se sanoi, että joo, se on täällä. Ja se oli ihan sikavanha. Niin kun, oliko se sitten jotenkin homehtunutkin jo se kasetti. Ja ne uunissa paisto sitä, uskokaa tai jälkää, niin kun, ne paisto uunissa sitä niin kun tyyli jossain 60 asteessa. Niin kun, mä en tiedä, en mä, mäkin, mullakin on jonkun verran VHS-kasetteja, mutta mä en ole ikinä paistellut kyllä VHS:iä. Ne paistoi sitä uunissa sen takia, että se nauha niinku vetreytyy, että se on turvallista pyörittää, koska on ollut niin vitun kauan tiekkä liikkumattoman. No, ne sai sen kaapattua ihan hyvin ja ensimmäistä kertaa ihmiskunnan historiassa ne on julkisesti näkyvällä nämä siis leikkaamattomat kohtaukset tästä elokuvasta. Ja, no, ne on huonolla laadulla. Ja niissä ei ole ääntä, joten niistä ei ollut mitään niitä iloa, niin kuin, että ne olisi voinut leikata jotenkin tähän niin kuin leffan mukaan, mutta täytyy sanoa, siis jokaista tappoa on leikattu. Ihan niin kuin alusta lähtien se, kun siis tämä Amy, tai toi Adrian King, kun se tapetaan, te tiedätte sen, kun se lyö jääpuikon ohimoon, niin sitten siinä on, silloin se pää kääntyy, niin se niin kuin on tullut täältä nenästä läpi se jääpiekin toinen pää. Sitten kun sitä seriffiä lyödään vasaralla päähän, niin sieltä roiskahtaa verta ja sitten niin kuin pulppua verta, sillain niin kuin, että se niin kuin oikeassa filmissä se leikkautuu heti pois. Mutta sitten on se kohtaus, missä jätkä roikkuu sieltä puusta ja viiletään kurkku auki, niin sieltä tulee kunnolla oikein verta. Verta pulppua kuin härän kulkusta. Siinä se kohtaus jatkuu varmaan niin kuin ainakin 15 sekuntia pidempään, mitä se on tuossa niin kuin valmiissa versiossa tai teatrikalkkaatissa. Ja sitten tietysti tämä ehkä legendaarinen. Se on mun mielestä ehkä yksi niin kuin elokuvasarjan avainkohtauksia. Tämä kun rullatuolipoika saa macheten naamaansa, niin sekin on pidempi. Eli siis se näkyy lähikuvassa, tiedätkö? Se niin kuin lähtee niin kuin siitä niin kuin kameran niin kuin ihan vierestä sitten liukumaan sinne. Niin se on paljon tehokkaampi kohtaus. Ja sitten tietysti tämä Bay of Blood-kohtaus, missä seivästetään tämä nussiva pariskunta sitten. Niin siinä näkyy, kun se on se seivä selässä pystyssä ja verta pulppua siellä. Ja MPAA, siis tämä Yhdysvaltain elokuvatarkastamo, oli poikkeuksellisen ankara tälle kakkoselle ja seuraaville jatko-osalle, koska ainakin tämä Sean S. Cunninghamin mielestä, että ne oli saanut niin paljon flagia siitä, että ne oli päästänyt Friday the 13th niin leikkaamattomana läpi kuin se teatrikalkut oli. Että kaikilla paskahousu vittunaama vanhempainjärjestöltä ja muilta runkkareilta ne oli saanut valituksia siitä, että meidän lapsille näytetään tämmöistä hirveätä tappamista, saatana. Niin sitten ne oli niin kuin, että okei, seuraava osa kun tulee, niin nyt me todellakin huolellisesti, me kyllä niin kuin pidetään huolta, että niin kuin siinä ei ole kyllä kauheasti verta. Ja niin he tekivät kyllä. Mutta ei, tämä ei suinkaan ole pahiten leikattu Friday the 13th. Me tullaan kyllä näkemään, ja minä mielelläni puhun näistä sitten tässä, kun edetään tässä sarjassa. Yes, siinä Friday the 13th part 2. Ihan ok, hyvä jatkoisa, 3 tähteä. Ja tästä on hyvä jatkaa, koska niin kun nyt seuraavan kerran, ui, siirrymme 3D:n hämmästyttävään maailmaan. Nimittäin tässä boksissa on ensimmäistä kertaa
kunnon 3D-versio tästä Friday the 13th part 3. Ja mulla sattuu olemaan vielä tämmönen mystiinen 3D-televisio ja mulla sattuu olemaan aluekoodivapaa 3D Blu-ray, joten se oli yksi mun mielestä tämmönen key selling point, miksi mä hommasin tämän boksin, koska tää on ollut mulla aina semmonen niin se vähän niinku graalin malja tää nähdä Friday the 13th part 3 3D-nä, oikeena 3D-nä, ja nyt mä menen sen katsoon. Ai, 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 ai! Mutta hei, katsotaan se huomenna, mitä mä olin sitä mieltä, miltä se 3D näyttää, mutta sillä välin, niin kerrohan sinä kommentit tohon alas, ja heitä tykkäys, jos tykkäsit, ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin perhana, nyt se kannattaa tilata, ettei missaa seuraava Friday the 13th jännittäviä jaksoja ja live-lähetyksiä, mitä täällä tulee. Ja sen lisäksi, jos sinä haluat liittyä kanavan jäseneksi ja haluat tukea näitä Videospace-hommia, niin siihenkin on mahdollisuus. Paina sitä liity-nappia tuossa alhaalla ja katso, mitä siellä on. Saat mahtavia jäsenetuja, saat nähdä jäsenet tarkoitettuja videoita, päästä Discord-serverille ja muuta kaikkea hienoa. Meepä kattoo ne. Ja tule sitten huomenna paikalle ja ennen kaikkea kiitos sinulle ja pidähän hauskaa loppupäivää ja syö hyvin ja nuku pitkät yöunet. Moro. Uuma saatana.